KTP TV on tänään Ruonalla hallilla ja täällä KTP 06 pojat pelaa LauTPtä vastaan. Mennään katsomaan, että miten jätkille käy. Henrik ja Leo, te pelaatte tässä KTP 06 porukassa tänään LauTPtä vastaan. Miten tää peli sujuu tänään? Huonosti. Menetettiin paljon palloa ja huolettomattomia virheitä. No mut semmoista se on. Semmoista toisinaan on. Mikä on paras juttu jalkapallosta? Minkä takia te harjoittelette ja harrastatte tätä? Se on kivaa. No, kiva. Mikä siitä tekee niin kivaa? No, kaverit ja sitten pääsee voittaa pelejä. No kyllä se fiilis on, kun voittaa pelin. Hyvä. Ketkä on teidän niin kuin esikuvia tai idoleita pelaajina? Neymar ja Messi, Ronaldo. Okei. Okay. Mites tää Nitti, minkälainen kaveri se on valmentajana ollut? No, hyvä. Ihan hyvä. Jänniä ratkaisuja väliin, mutta hyvä valmentaja. Selvä. Kiitos ja onnea teille jatkoperään. Kiitos. Nitti, tänään ei ole pelikamat päällä. Olet valmennushommissa. Mikä sai sut lähtemään mukaan valmentamaan KTP:n 06-porukkaa? No toi Kummeruksen Jari-Pekka soitteli tuossa noin pari kuukautta sitten, että haluatko lähteä mukaan tai tuohon päävalmentajaksi 06-pojille. Ja pidemmän aikaa miettinyt, että olisi kiva alkaa valmentaa. Ja ehkä jossain vaiheessa sitten siirtyy pelikentiltä valmennushommiin. Ja sitten kun Jaltsa tarjosi tätä mahdollisuutta, niin totta kai kiinnosti lähteä ja halusin ottaa tämän haasteen vastaan. Hieno juttu. Mitä sä luulet, mitä tämä valmentaminen tulee sulle itselle antamaan? Ja toisaalta, mitä sä pystyt näille nuorille kundeille antamaan? No itse yritän tässä ainakin, no pystyn varmaan mitä itse on oppinut tässä vuosien varrella. Opettaa varmaan hyökkäjiä vähän enemmän kuin puolustajia, mutta sitten pelinäkemyksen kautta ihan sitä kokonaiskuvaa kans näille pojille. Pojille vähän, että miten tehdään liikkeitä ja miten kannattaa liikkua ja asenne pitää aina olla kunnossa, kun treenataan, että ilman ei kehity jos pelleillään ja eikä varsinkin tänään vähän näky peliset. Ollaan pari matsia voitettu tuossa noin suurinumeroisesti ja sitten tänään eka kotipeli. Ehkä poikin vähän jännitti kans tuossa noin, mutta näki jo heti alkulämmittelystä, että vähän on ei ole ihan samanlainen asenne kuin aikaisemmin, että vähän mentiin lepsutilanteisiin ja alkulämmittelys ja vähän oli semmoista pelleilyä jo tuossa niin kuin syöttelys ja tommosessa, että varmaan oletettiin, että täältäkin nyt taas helposti tulee tulos, mutta nyt olikin se kääntöpuoli, että tulikin 6-0 turpaa. No, mutta kaikki jututhan ne on opittava. Se on totta, niin mä sanoin pojille kiitos noin, että nyt nähtiin se kolikon kääntöpuoli, että tästä oli jo suuntako ylöspäin, että lähdetään hakemaan ensi matchista sitten varma voitto. No sulla on omista junnuvuosista jo muutama vuosi aikaa, niin onko meininki ja olosuhteet ja muut muuttunut? Muuttunut täällä Kotkassa? Onhan se muuttunut. Mä sanoin just pojille, joku siellä niin valitteli, kun pelattiin nyt tämän Ruonan hallissa, eikä tähän mennessä ollaan treenattu ulkoa ja pelattu ulkoa, niin sanoin, että tuossa on Pesosen Janne ja Bekin, niin ennen kuin pelasi junnuna, niin ne pelasi tuolla hiekalla. Ja että tää hallissakin, että jos tää halli oli, niin tää oli semmonen superkova hiekkatekonurmi.
niille ei varmasti ollut ihan yhtä kiva pelaa kuin täällä. Et olosuhteethan on mennyt eteenpäin huomattavasti. Et harmi juttu sinänsä, että vaikka olosuhteet on huippuluokkaa täälläkin, niin nykyään ei enää junnu niin paljon pelata pihapelejä tuolla noin kuin entisaikoina. Että niissä sit kans oppii kuitenkin aika paljon. Että se oman ajan tekeminen, silloin suurin kehittyminen kuitenkin tapahtuu, että vaikka treenissä on, niin treenejä, jos on 2-3 kertaa viikossa, niin ei siinä vielä kehity mihinkään. Näinhän se on. Millaisella tasolla sun mielestä kotkalainen juniorifutis ja junnutuotanto on tällä hetkellä? En tiedä ihan nyt tästä sanotaan. Tästä ikäluokasta 15-vuotiaisiin en tiedä minkä tasoisia on, mutta BA-junnut, niin silloin kun itse oltiin nuoria, niin silloin oltiin SM-sarjassa ja nykyään ilmeisesti pelataan piirisarjaa. Siinä tulee jo iso ero, että sen myös näkee sit siitä, että milloin viimeksi on esimerkiksi KTPn oma juniori tullut edustusjoukkueeseen. Silleen, että pääsee pelaamaan minuuttejakin. No nyt toki tuli Anton Eerola. En tiedä, onko itse asiassa Pekka juniori lähtökohtaisesti vai KTP, mutta kuitenkin Kotkan alueelta ja sitä ennen on tainnut viimeinen pelaaja, kuka on tullut Kotkasta, niin Kvistin Saku, 95 syntynyt. Siinä on 5 vuotta väliä siinä, että milloin noita pelaajia tulee ja sekin, että milloin KTPstä on viimeinen maajoukkuepelaaja ollut edes junnumaajoukkueissa, niin taitaa taas tulla siihen Kvistin Sakuun. Että pientä ryhtiliikettä. Niin, että tässä on aika... Sitä en tiedä mistä se johtuu, että eikö se ole vaan junioreja riittänyt tai eikö yksinkertaisesti niin kuin tasokkuutta ollut vai onko se valmennuksesta vai mistä se on kiinni. Mutta fakta on se, että junioreita ei ole tullut ja se johtuu jostakin. Kaikkea ei varmaan voi myöskään pistää sen piikkiin, että yksinkertaisesti tarpeeksi hyviä junioreita ei ole. No tätä sun porukkaa katsellaan sitten 10 vuoden päästä, että... Kyllä, mä odotan, että... Joko niitä näkyy edarista tai niitä ei näy. Kyllä sanon, että 5-6 vuotta. Pojat täyttää nyt 12 ensi vuonna. Niin kyllä sen pitää olla 17-18, kun sinne edariin noustaa. Jos halutaan, että siitä tulee niinku... Sanotaan vaikka veikkausliigapelaaja ylipäätään. Et jos katsoo tuolla noita muita seuroja, niin tälleen, niin siellä on edustusjoukkueen edes ringissä, niin kyllä ne on 17-16-vuotiaat, kun sinne nousee treenaamaan. Ei välttämättä tarvitse päästä pelaamaan, mutta sinne treenaamaan. Treenaamaan ja se on jo iso piste, kun pääsee sinne treenaamaan. Sitten se, että kun sinne pääsee treenaamaan, niin sitten se on itsestään kiinni siinä vaiheessa. Siinä vaiheessa päästä enää pelaamaan, ja kehittyminen totta kai, kun pääsit paremmin eikä treenaa, niin totta kai se kehityt siinä paremmin myös. Se mikä on huomannut tässä näin vuosien varrella, kun noit junnuja on aina tullut tuonne treeneihin, niin se mitä entisaikoihin vertaa, niin sieltä on hävinnyt semmoinen kilpailuvietti niin sanotusti. Se on oikeastaan, ne tulee sinne ja ne treenaa. Se riittää niille. Mutta ennen oli se, että haluttiin voittaa, oli ihan sama mikä juttu, että oli se pienpeli, oli se syöttödrilli, oli se ihan mikä tahansa, niin kaikki haluttiin voittaa. Ja treeneissä vedettiin liukkareita, vedettiin sukille ja siellä tuli välillä isompikin kahakoit niin kuin treeneissä, mutta ne jäi sitten sinne treenikentälle. Mutta nyt kun nämä junnut tulee sinne, niin ne vähän tulee anteeksi pyydellen sinne niin ja ei kukaan hirveämmin puhu mitään enempää. Ja ne hölköttelee siellä mukaan, treenaa sen mukaan, mitä treenaa ja sitten lähtee kotiin. No, mutta sehän on nyt sun hommas sitten paukuttaa tota asennetta näihin niin, poikiin. Toki joudun itsestäni sen sanoa, että itse en ole välttämättä ollut mitään kapteeni näistä ikinä. Sen verran joudun tässä myöntämään. Toki se ei tarkoita sitä, ettenkö haluaisi voittaa. Siitä annan kyllä palautetta, mutta palaute ei välttämättä aina ole ihan rakentavaa. Omalla treenikentällä, että se on sitten eri asia, mitä täällä näiden junnujen kanssa. Miten kun mennään sun kentille, niin miten sun oma ura, oot sä sitä funtsinut nyt?
joo, kyllä tarkoitus olisi vielä jatkaa, että en halua missään nimessä lopettaa tämmöisen kauteen ainakaan, että kausi meni ihan pilalle ton etureisin vammojen takia, että 3 kertaa se repesi ja nyt se viikon päästä leikataan, että menen tonne Oravan Sakarille Turkuun, se leikkaa sen siellä ja sitten olisi tarkoitus alkaa kuntouttaa siitä niin ja ensi kaudella olla kunnossa, täydessä kunnossa, että Jude on luvannut päästää mut hakiksesta aina kun siellä on töissä, niin päästään aamu treenaamaan, että saadaan poika kuntoon ensi kautta varten. Mistä sieltä aina kaivannut sen motivaation, kun noita loukkaantumisia kuitenkin on ollut joku, niin mistä löytyy se motivaatio, että nyt taas itsensä kuntoon? Ja... En tiedä, no aikaisemmin se nyt on löytynyt oikeastaan siitä, että kun on tehnyt sitä ammatikseen periaatteessa, ettei ole muuta tehnyt. Että nyt olisi toki se tilanne, että ei tarvitse tehdä, tai että jalkapallo ei ole se enää, mistä tulee se raha. Mutta nyt teen sitä, kun olen pelkki, niin teen oikeastaan sitä puoli ilmaisiksi. Siitä haluu pelata vaan ja sitten kun näkee, että ei pärjää enää, niin sit mä lopetan. En väkisin en rupea siellä pelaamaan, se on ihan varma, mutta tällä hetkellä koen ainakin vielä, että pärjään ihan hyvin. Nyt jos puhutaan varsinkin kakkosdivaritasosta ja vaikka ylemmästikin tasoista puhutaan, niin pärjään kyllä sielläkin ihan hyvin. Et ei ole sen puute, että kunhan vaan saadaan mies pysyä kunnossa. Siitä varmaan maaleja nähdään taas. Pari viime kautta se on mennyt vähän rikkonaisesti. Jos taas ensi kausi olisi semmoinen, että pysyisi kunnossa koko kauden ja olisi hyvässä kunnossa, olisi kiva pelaa. Loistavaa. Onnea sulle talvehaasteisiin ja kiitos. Onnea jätkille myös. Kiitos. Kiitos. Kiitos.